Moikka siskot ja veljet ja tervetuloa mun elämäni ensimmäiseen podcastiin. Mä päädyin tekemään tämän aiheen tänään podcastina, koska tässä tänään puhutaan vakavista aiheista ja semmoisista aiheista, joissa mä toivon, että mä saan sanottua nämä asiat kunnolla. Ja mä toivon, että pistät nyt napit korviin ja kuuntelet, miksi minä päädyin poistamaan sosiaalisen median tilejä ja miksi sinun pitäisi myös harkita. Mä rakastan kirjoja ja hiljaisuutta ja metsää ja ajattelua. Nämä on semmoisia asioita, mistä mä voimannun. Ja tietenkin Jumalan läsnäolosta. Muutaman vuoden ajan musta on tuntunut, että somen käyttö on ollut semmoinen, tai jotenkin sen somen käyttö ja oman ajan vaaliminen on ollut semmoisessa hyvässä mallissa, hyvässä tasapainossa. Ajoittain tietenkin musta on tuntunut välillä, että mulla on somen käyttö riistäytynyt vähän käsistä, mutta sitten taas mä oon niinku palannut semmoiseen järkevään käyttömäärään. Mutta jotenkin tuntuu, että kun tämä maailma muuttuu, niin kyllä toi sosiaalinen mediakin on muuttunut. Mä en tiedä, ootteko se huomannut, mutta jotenkin tuntuu, että ilmapiiri on kyllä nyt kiristynyt. Mä en tiedä, onko se Yhdysvaltain presidentin vaalit, jotka tuntuu meille asti Suomessa, vai oliko se Pride-viikko vai mikä se oli, mutta musta ainakin tuntuu, että viimeiset pari viikkoa on alkanut ahistua enemmän ja enemmän tuosta somen ilmapiiristä. Jotkut mun vanhat tutut alkoi päivittelemään, että ne poistaa kaikki kaverilistosta, jotka pitävät Päivi Räsästä hyvänä ihmisenä. Ja sitten yksikin sanoi, että hän poistaa kaikki Trumpin kannattajat. Niin mä aloin miettiä, että ihanko oikeasti tähän me ollaan tultu, että Facebook-kaverilistassa ei saa olla enää erilaisia ihmisiä, erilaisista yhteyksistä tavallaan vanhoja tuttuja, vaan että me aletaan keräämään semmoista samanmielisten joukkoa. Ja sitten kun uutistulva tuntuu hyvin vihamieliseltä ja näitä yksityisiä kannanottoja tuntuu olevan enemmän ja enemmän. Ja jotenkin tuntuu, että jopa kristittyjen mielipiteet alkoi olla tosi paljon semmoisia, että anteeksi, että me ollaan olemassa. Niin mä aloin kyllä rehellisesti pikkasen uupua. Voisi luulla, että joku fiksu sulkee tällaisten ajatusten myötä somet, mutta totuus on se, että mulla alkoi siis vaan lisääntyä somen käyttö. Mä tunsin olevani semmoisessa taistelussa koko ajan, että mulla oli stressitila tosi korkealla ja tuntui, että koko ajan mun piti jotenkin vahtia, että nämä jotenkin mun selusta on turvattu. Mä koin sen hirveän ahdistavana ja en osannut jotenkin sanoa edes miksi. Mutta se sai mut miettimään, että onko tämä sosiaalinen media välttämättä edes aina hyvä alusta. Sitten kun mä olin näissä mietteissä, niin tuolla Facebookissa yksi tuttu suositteli tämmöistä dokumenttia nimeltä The Social Dilemma. Eli se on suomennettu nimellä Valtakapitalismin vaarat. Ja mä sit katoin sen ja se oli todella silmiä avaava ja suosittelen kyllä kaikille. Mä aloin sitten tutkia vielä enemmän asioita ja tällä hetkellä mä oon kyllä vakuuttunut, että oli tavallaan semmoinen herätyshuuto Jumalalta jättää nämä alustat, jotka ei ole todellakaan nyt mua varten. Ja mä haluan nyt täsmentää tässä, että nämä on mun kokemuksia. Eli mä uskon, että tämä on puhetta Jumalalta mulle. Mutta mä myös uskon, että jotkut on todellakin kutsuttu siellä olemaan valona ja niin kuin palvelemaan sitä kautta myöskin. Mutta sosiaalista mediasta. Eli mä oon kyllä aikaisemminkin puhunut sosiaalista mediasta jonkin verran, mutta nyt mä haluan kertoa, mitä kaikkea mä löysin. Ja toisaalta osa tästä on myös siitä dokumentista, mitä on noussut. Sosiaalisen median syvin tarkoitus ei ole olla vaan kiva alusta, jossa ihmiset kohtaa toisensa. Se on tietenkin se virallinen ja ääneen lausuttu ajatus. Ja sitä suurimmalle osalle myöskin tavallaan se onkin. Mutta todellisuudessa nämä on alustoja, jotka yksinkertaisesti kilpailee suosiosta toisten alustojen kanssa. Eli Facebook vaikka kilpailee Instagramin kanssa. Ja ne kilpailee siitä, että kenen alustaa käytetään eniten. Ja mitä suositumpi alusta on, niin mainostajat tulee ostamaan tällaisista palveluista mainospaikkoja. Me sosiaalisen median käyttäjät, siis me jotka olemme ilmaiseksi ladanneet nämä sovellukset, me ei olla sosiaalisen median vaikka Facebookin asiakkaita. Me ollaan se tuote, jota myydään asiakkaille eli mainostajille. Mainostajat on asiakkaita, me ihmiset ollaan tuote. Ja se, mistä kilpaillaan, on siis se, että miten meidät käyttäjät, sosiaalisen median käyttäjät, saadaan käyttämään mahdollisimman paljon sosiaalista mediaa. Mitä enemmän mä käytän aikaa vaikka Facebookissa, sitä enemmän mainostajat ostaa siltä Facebookilta mainoksia. Mitä enemmän mä käytän aikaa Instagramissa, sitä enemmän aikaa tai mainospaikkoja mainostajat ostaa Instagramilta. Ja kun mä tässä tutkin näitä asioita, niin mä törmäsin muun muassa tämmöiseen uutiseen, että kun Instagramia kehitetään, niin ne pyrkii imitoimaan kivun lievityslääkkeitä ja niiden riippuvuuden aiheuttajia. Siis että millä tavoin ihminen jää riippuvaiseksi kivun lievityslääkkeisiin. Ja ne yrittävät tuoda sen sosiaaliseen mediaan, jotta me jäätäisiin riippuvaiseksi sosiaalisesta mediasta.
Ja se yksinkertainen syy on se, että mitä enemmän sä oot koukussa johonkin alustaan, sitä useammin sä palaat sille ja sitä pidempiä aikoja sä käytät siellä. Mä tiedän, että tämä kuulostaa tosi pelottavalta ja joku voi ajatella, että voi ei, että tämä on nyt jotain tämmöistä kautta spookia, mitä jotain niin kuin salaliittoteorioita tai jotain. Mutta valitettavasti se on vaan mielettömän hyvä keino luoda bisnestä. Niiden appsien lataaminen on ilmaista, mutta jostainhan näiden kehittäjien on saatava rahansa. Ja se saadaan sillä, että meidän käyttö somessa lisääntyy ja ne tiedot, mitä sinusta kerätään, niillä voidaan sulle kohdentaa mainoksia ja ajatuksia ja siten voidaan markkinoida tätä palvelua mainostajille, jotka ovat niitä asiakkaita. Ja totuus on se, että nämä palvelut ja se, että ne on koukuttavia, niin se ei tule helpottumaan vuosien varrella, vaan ne tulee jatkuvasti tässä paremmaksi. Se lisääntyy päivä päivältä ja niiden metodit paranee koko ajan. Ja kun nyt näitä luki tosi paljon, niin tietenkin sitten tulee ajatus äitinä, että onpa valtavan pelottavaa, kun ajattelee omia lapsiaan. Me kasvettiin meidän sukupolvi ilman näitä laitteita, mutta mun lapset kasvaa siinä sukupolvessa, että nämä on ollut osa niiden elämää ihan syntymästä saakka. Lasten aivot kehittyy 24-25-vuotiaaksi saakka. Siis siihen asti niitä aivoja pitäisi suojella. Miten tämä sitten vaikuttaa kehittyviin aivoihin, kun nämä ilmaiset sovelluspelit ja appsit aiheuttaa jopa huumeiden kaltaista riippuvuutta? No nyt on jo uutisoitu, että lapsilla on itsetuhoisia ajatuksia, masennusta ja ahdistusta. Ja nämä kaikki on noussut samassa suhteessa, kun sosiaalinen media ja viihdeteollisuus on lisääntynyt. No tällä pohjustuksella, joka oli jo aika raskas, käydään nyt läpi 5 asiaa, miksi sun ja sun perheen tulisi jättää sosiaalinen media tai ainakin vakavasti miettiä rajoituksia. Ensimmäinen asia on itsetunto. Jumala on luonut meidät yhteisöihin, perheisiin, kyliin, seurakuntiin, osaksi jotain. Siinä ei siis ole mitään väärää, että joku näyttää esimerkkejä Jumalan mielenmukaisesta elämästä tai on esimerkillinen jossain asiassa. On kuitenkin selvää, että meidän ei kuuluisi olla vertailussa koko maailman kanssa koko ajan. Jos nyt verrataan vaikka menneisiin aikoihin, sä saatoit olla vaikka kylän seppä. Sä olit hyvä seppä, jos sä teit sun työn kunniallisesti, laatu oli riittävää ja sä olit luotettava. No nyt jos sä olet seppä, sä oot tietyllä tavalla kilpailussa 24/7 koko maailman kanssa. Aina jostain maailmankolkasta löytyy sua parempi seppä. Entä jos sä ootkin tosi söpö ja kaunis kasvava nuori nainen? Mutta kun sä alat vertaamaan somessa ittees, niin sä et enää olekaan kaunis, koska sua tungetaan ensinnäkin kummalliseen maailman päättävään muottiin, ja sitten sua verrataan koko maailman tähän muottiin mahtuviin kaikkiin kaunottariin, jotka käyttää koko aikansa ja rahansa itsensä laittamiseen ja kuvaamiseen. Tai ehkä sä haluat olla lauleja niin kuin mä halusin olla. Ennen aikaan sä saatoit olla kylän trubaduuri, sä saatoit käyttää sun lahjaas toisten iloksi. Mutta nyt löytyy aina sua parempi, koska sua verrataan kaikkiin maailman laulajiin ja sä et todellakaan enää ole riittävä siinä kilpailussa. Aina löytyy sua parempi, menestyneempi ja mielenkiintoisempi. Ja lista jatkuu, ymmärrät varmaan pointin. Näin me ollaan itse asiassa sosiaalisen median kautta jatkuvassa kilpailussa koko maailman kanssa. Ja totuushan on se, ettei kukaan näytä todellista elämäänsä somessa. Kuka esimerkiksi laittaa kuvan tiskivuoresta tai illasta, jolloin lapset hyppii seinille ja äitillä palaa hermot? Ei kukaan. Sinne laittaa kuvat lomista, kauniilla valotuksella otetut selfiet ja hetket, jolloin meidän lapset pelaa lautapeliä takkatulen ääressä kiltisti. Meidän ihmisten psyyke ei yksinkertaisesti kestä tällaista vertailua. Ja se voi aiheuttaa just sellaista surua ja riittämättömyyttä, koska aina jotain puuttuu. Jos sulla voi olla ehkä somessa hyväkin esikuva, joku kristitty nainen, mutta sekin voi aiheuttaa sulle riittämättömyyttä sun omaan elämään. Ehkä Jumala antoikin sulle vaan muutaman lapsen, mutta sä olisit halunnut ison perheen. Ehkä sä oot vielä sinkku, tai sulla on joku sairaus, josta sä et voi parantua. Nämä kaikki on surullisia asioita, mutta mä uskon, että Jumalan armostaa me voidaan kantaa kaikki, mitä meillä on annettu. Mutta jos sun kasvoille hierotaan joka päivä toisten tehtyä ja korostettua onnea, niin miten sä koskaan voisitkaan iloita niistä lahjoista, jotka Jumala on sulle antanut? Sitten toinen, yhteys ihmisiin. Koko sosiaalisen median tarkoitus on pitää yhteyttä ihmisiin, mutta nyt näyttää siltä, että itse asiassa se tekee juuri päinvastoin. Ihminen nimittäin voi olla tutkimusten mukaan läheinen vain 5 ihmisen kanssa kerrallaan. Ja näin se on varmaan luotukin. Me ei voida rajattomasti venyttää meidän lähipiiriä. Mun ei ole tarkoitus tietää jostain puolitutusta, että mitä hän on mieltä politiikan uusimmasta käänteestä, tai mitä joku mulle tuntematon ihminen teki 30 minuuttia sitten toisella mantereella. Monet tuntee olevansa yksinäisempiä kuin koskaan keskellä sosiaalisen median aikakautta. Kaikki näyttää lomailevan, juhlivan ja viettävän ihanaa arkea, mutta mitä jos kaikki kantaakin niitä samoja taakkoja?
Kaikilla on huolia ja raskaita päiviä, mutta ne ei näy somessa, niin kuin ne näkyisi oikeassa elämässä ja ystävyydessä. Tosiasia on myös se, että kaikki se aika ja kapasiteetti, joka sulla on päivässä, se on hyvä käyttää valikoiden niihin ihmisiin, jotka on todella sun ympärille annettu. Kolmas asia. Keskittymiskyvyn heikkeneminen. Sosiaalinen media ja laitteiden piippaus, jatkuvat keskeytykset ja monilla alustalla yhtä aikaa oleminen vaikuttaa itse asiassa niin, että ihmisten on tänä päivänä vaikeampi ja vaikeampi keskittyä. Me usein ajatellaan, että multitaskaaminen on hyvä asia ja taitolaji, mutta totuus on, että tutkimusten mukaan meidän aivot ei yksinkertaisesti kykene keskittymään kuin vain yhteen asiaan tehokkaasti kerrallaan. Aivot tarvitsee vähintään 15 minuutin keskeytyksetöntä rauhaa, että meidän luovuus herää. Miten harvoin tällaisia tilanteita luonnostaan nykyään tulee? Aina kännykkä piippaa, appsit hälyttää ja jatkuvasti me ollaan valvomisen ja stressin tilassa. Sosiaalisen median käytöllä ja itse aiheutetulla keskittymishäiriöillä on myös nähty yhteyksiä. Me ei kestetä jatkuvaa informaatiotulvaa, puhumattakaan meidän lapsista. Mä kuuntelin juuri luentoa 1500-luvulla eläneestä teologista Jean Calvinista. Hän oli kirjoittanut kuuluisimman kirjansa Institutes of Christian Faith 27-vuotiaana. Siis kelatkaa, 27-vuotiaana. Luennossa vielä tähdennettiin sitä, että tämä Jean Calvin ei ollut mikään luokkansa älykkö, eikä erittäin spesiaali edes. Hän vain sattui elämään ajassa, jossa ihmisillä oli aikaa miettiä. Mitään muuta ei oikeastaan ollutkaan. Tuskin on sattuma, että suuri ja hienoin taide on syntynyt aikoina, tai esimerkiksi tässä ajassa paikoissa, jossa ei ole jatkuvaa informaatioähkyä ja turhaa keskeytystä meidän oikeaan elämään. 4. Mielenterveys. Sosiaalisen median runsaan käytön on todettu olevan suoraan yhteydessä masennukseen. Tämä pätee erityisesti nuoriin, sosiaalisesti vielä paikkansa hakeviin, mutta myös meihin aikuisiin. Syitä on tähän varmasti monia, mutta monet tässä jo aikaisemmin mainitut asiat ovat niitä. Esimerkiksi jatkuva vertailun kohteena oleminen, yksinäisyyden lisääntyminen, mutta myös se, että meidät on luotu niin, että me tarvitaan toisten ihmisten hyväksyntää. Ja tämän vuoksi juuri tykkään nappi on niin kamalan vahvasti meihin vaikuttava. Kun sä päivität jotain, mutta kukaan ei tykännyt sun päivityksestä, sä alat kyseleen itseltä, että hetkinen, mitä mä tein väärin? Ehkä jopa päädyt poistamaan sen päivityksen tai muovaamaan sun ajatuksia sen mukaan, että sä saisit reaktioita. Meidän persoona voi siis itse asiassa alkaa muuttua sitä kautta yleisen hyväksynnän mukaan. Ja kun me sitten päivitetään päivitys, joka kerää paljon reaktioita, meidän aivoihin alkaa kerätyä dopamiinia, mielihyvä hormonia, joka saa meidät tuntemaan olomme hyväksi. Dopamiini on semmoista, jota erittyy muun muassa seksin, huumeiden käytön tai tupakoinnin yhteydessä. Se saa meidät haluamaan asiaa uudelleen. Yksi mielenterveyteen vaikuttava tekijä on myös se, että meidän empatiakyky heikkenee sosiaalisessa mediassa. Kun me ei nähdä sen vastakeskustelijan kasvojen ilmeitä, me sanotaan asiat tiukemmin kuin kasvotusten tehtäisi. Jokainen me ollaan varmaan törmätty niihin keskusteluihin, jotka vaikuttaa oikeasti apinalaumalta. Siis miten ihmeessä meistä sivistyneistä ihmisistä on voinut tulla semmoisia öykkäreitä. Ja sosiaalinen media vaikuttaa myös meihin sillä tavoin, että me aletaan hoitaa sillä meidän pahaa oloa. Kun me katsotaan toisten elämää tai tekemistä, meidän omat ongelmat väistyy hetkeksi sivuun. Me saadaan siis tietyllä tavalla hetken helpotus. Mutta tämä onkin juuri osatekijänä siihen koukuttavuuteen. Siitä tulee meille vähän niin kuin tuttio vauvalle. Aina kun meillä on paha olla, meillä on epämukava tilanne tai joudutaan tylsistymään, me kaivetaankin puhelin. Mutta Jumala tarkoitti, että nuo vaikeat tunteet meidän täytyy käydä läpi, niitä ei saa tukahduttaa. Vai niiden jotenkin sosiaalisesti vaikeiden tilanteiden ja tylsien hetkien kautta me kasvetaan kristittyinä ja ihmisinä. 5. ja viimeinen asia. Ajan hukka. Kuinkahan monta kertaa sä oot mennyt someen siinä toivossa, että se tekisi sulle paremman mielen? Ja laitatkin kohta puhelimen alas ja oot entistä kuormittuneempi ja väsyneempi. Tai kuinka monta kertaa sä oot ajatellut lukea kirjaa tai raamattua? Ja sit yhtäkkiä sä huomatkin, että sä oot vaan selaillut kännykkää ja kirjaa odottaa pöydällä koskemattomana. Yhtäkkiä on mennyt tunti tai kaksi hukkaan sun elämästä, etkä sä oot saanut aikaan mitään. Isoin ongelma sosiaalisessa mediassa on varmaan, että se on täydellisen hyödytöntä viihdettä. Totta kai siellä seassa on tärkeitä asioita ja paljon informaatiota, mutta kysymys kuuluu, että tarvitaanko me ihmiset sitä informaatiota joka hetki? Miten mun elämää parantaa se, että mä tiedän Trumpin uusimmasta twiitistä, tai puolitutun sieniretkestä, tai vaikka entisen koulukaverin poliittisista mielipiteistä? No ei mitenkään.
Vielä mun lapsuudessa meille tuli aamuisin lehti. Iltaisin katsottiin uutiset. Ja ihmiset pusi oikeasti vallan hyvin kärryillä. Joka päivä me tiedettiin, mitä maailmalla tapahtui. Ja se riitti. Onko sä koskaan seurannut, että kuinka paljon sä käytät aikaa ruudulla? No kun tämä prosessi alkoi, niin mä katsoin. Ja siinä sanottiin, että mä oon 4 tuntia käyttänyt pahimmillaan päivässä. No mun täytyy äkkiä nyt vähän puolustella tätä. Mä teen työtä sosiaalisen median parissa, mutta siitä huolimatta se oli 4 tuntia. Siis jos mä käytän 4 tuntia päivässä kännykällä, se tarkoittaa 1460 tuntia vuodessa. Se tarkoittaa siis toisin sanoen, että jos mä käytän kaiken mun valveillaoloaikani, mä oon kännykällä 91 päivää vuodesta, 3 kokonaista kuukautta. No mitä tästä kaikesta pitäisi sitten ajatella? Mä haluan, että sä kysyt itseltäsi muutaman kysymyksen. Miksi sä käytät sosiaalista mediaa? Onko se ihan oikeasti sulle tarpeellinen? Kuinka paljon aikaa sosiaalisen median käyttö vie sulta? Voisiko olla niin, että tylsistyminen ja hiljaisuus voisi vahvistaa sun sisäisiä lahjoja ja vahvistaa sun jumalasuhdetta? Ja tärkeimpänä, vaikuttaako sun sosiaalisen median käyttö negatiivisesti sun perheeseen ja hyvinvointiin? Mä en usko, että kaikkien täytyy lopettaa sosiaalisen median käyttöä. Joihinkin se ei tunnu vaikuttavan niin paljon. Ja joidenkin kristittyjen tulee todellakin pysyä sosiaalisessa mediassa ja jatkaa siellä evankeliumin työtä. Mä iloitsen aidosti jokaista, joka jaksaa ja pystyy olemaan siellä järjissään ja vapaana jotenkin niillä alustoilla. Mut mä näen liian paljon vaikutusta mun elämään noiden vuoksi. Ja siksi mä nyt vetäydyn. Mutta mä aion pysyä täällä YouTubessa ja mä jatkan blogeja ennallaan. Mä toivon ja rukoilen, että mä voisin tulla vaikka luovemmaksi ja saan palvella vielä paremmin tällä tavoin. Tämän lisäksi mä nyt vielä edelleen pidän voimassa sen mun julkisen Facebook-sivun ja sitä kautta, tai mailaamalla mulle, mä oon mielelläni yhteydessä teihin kaikkiin. Ja mä kiitän, että olit mukana kuulemassa tätä, ja koska mulla ei enää ole niitä kaikkia sosiaalisen median kanavia, niin pyydän, että jaat tätä, jos koit, että tämä informaatio on tähän aikaan tärkeää. Olkaa siunattuja, siskot ja veljet. Me nähdään taas. Moi moi!